No niin, morjesta päivää. Nyt ruvetaan kohta tuotsakassa laittamaan ruokaa, mutta tää välillä aina kestää, mutta eikä siinä mitään. Välillä kestää. Otetaan tosta noin. Miten mä panen lihapirkat? Pannaanko ne uuniin vai? No, se voidaan periaatteessa panna vaikka pöllyreikäli uuniin. Kuvat sä välillä. Kuva. Niin mä nyt täytyy saada. Älä sitä ole. Kapanossit tulille ja näytä mitä siinä on. Kapanossi jotain pippuri juusto. Nähän tulee tänne. Mitä sä vedät naamaa jotain? Mitä sä syöt? Toi. Millä maistuu? Nyt maistuu. Siistapa hyvä. Eli ensin alkaen, että katsotaan uunin. Uuni lämpiää 150 ja hyvä. Kenen, mitä mun nyt tehdään? Vettä sä. Lihapiirrätä tuon. Itse mä muun. Noni. Katsotaan jääkaappiin. Siitä kun pistää. Lihamakaron laatikko ei sitä laiteta. Siitä lihapiirrätä. Otetaan se. Ui, se on hyvä syli. Kukaan vielä minuun. Nämä onko? Mau. Mikä kissan pissa? Mikä kissan pissa mitä? Nyt syömään tulitko? Niinkö? Ruoka heti. Anna se on kumoto rönäkäntä. Elikkä joo. Niin, nyt panemme tämmöstä. Ruoka jomellaan tietenkin koppin takia. Ja otetaanhan nyt koppista huikaa vähän. Koppi on edelleenkin juokaruomana, valmistusruomana ja niinku maistetaan. Noin, maistetaanhan miltä maistuu. Kyllä. Tää on sitä omaansa. Eli, mikä se oli se? Menu. Jätti lihapiirakka. Lähtee nyt tulemaan. Mitä mä oon syönyt yhden? Se oli jätti lihapiirakka. Laita se jäädä itsellä mieluummin. Pelkää rikelellä. Okei. Otamme tästä näin. Jätti lihapiirakka. Mä et pistä koko pussi. Tää ei edes vielä kuukossa, koska me pannaan sinne vähän lämpöä esimakuun. Panemme siitä yksi kappale. Ja laitamme toinen kappale. Tamoi. Älä Marja, se tykkää. Mä tehdään video. Ei vittu, kun sä oot. Niin, siellä on. Jätteli ihan pirkat löytyy. Laitetaan me sinne. Ja. Tätä tulee. Välillä huikkaa. Sit, mitä meillä on siinä? Kyytipojakki. Kapannus. Ja otan ne ehkä sinne. Hei, kyyti. Sit löytyy. Paisita tosta kaksi kanavaa, mut pojalla säästetään aamuksi. Yksi per nuppi, kananmuna, näkyy, paistetaan pannulla. Miten nääkin uuni? Okei. Laitamme tästä näin. Tää on nyt ihan tämmönen
oma konsti, mutta tosta noin. Panemme noin. Jos tää onnistuu. Vittu, se onnistuuko. Sehän niinku aukes kun naisen haarat. No niin. Hyvä, sinne vaan samaan. Sehän aukes kun naisen haarat. Niin naisen haarat nimenomaan. Kyllä. Ja laitamme tuolla lihikset. Laitamme sinne yksi nakki per nuppi. Noin. Annetaan olla siellä. Vittu hetkinä, että mä pakon tuolla juusta. Mä pannaan tuolla varmuuskopio. Älä. Sinne vaan. Töitä on. Se ei niinku mene ihan sinne niinku. Sen takia, että rasvat ei tuu. Vaikka rasvaa tarvii, kun vähän naisen kanssa sukata. Takatapäin varsinkin, jos vetää papanan luukkuun, niin sitten ei tule vitusti rasvaa. Tekkä se kakkosen ja sillä hyvä. Kyllä. Niin. Ja sit odotellaan. Ei nyt odoteta mitään, kun me valmistetaan sitten munat. Munat sulla on housussa säätön. Ei ne ole valmiina siellä. Tää munapaikka. Ei, voi sitä vettää, mutta minä näen tämän jääkaappiin. Älä kuskaa sitä vielä sitten. Kuulut. Ota se kamera. No niin. Hyvää päivää. Täällä on tiskit jo. Ei hirveitä tiskiä tässä näin, mutta ei se mitään haittaa. Sitä varten on tämmönen, mikä tää on, tää astianpesukone. Ja sieltä löytyy tiskiä, se tiskaa meidän puolesta. Joo, sit otetaan me Tomsan kanssa, että makkarat ja... Jätkö mitä mä pitäis ihan makkaraa tehdä? No? Se on tämmönen vitupiilo. Vitupiilo? Okei. Okay. Tontsa sanoi, että tehdään vitupiilot. Nyt me tehdään semmonen juttu, että tehdään niinku vitupiilot sinne. Eli... Ei se kuuma ole. On se kuuma vittu. Ei se on varmasti kuuma. On toi pelti. Ammasti kokkii. Eli kuulta, nyt me laitetaan me vitun viivat tähän näin. Tässä menee hetkisen tovi, kun tosta noin. Noin, yksi viilto. Ne kaksi viilto. Yksi viilto. Onneksi tää ei oma makkara, mitä mä viilän vittu. Ja sitten laitetaan toinen, koska muut ei voisi enää saada lapsia enää. Sitten mamma ei saa muuta lerssiä enää. Ja silleen. No niin. Nyt otetaan tuohon. Toivottavasti laitetaan vähän pienemmälle sitä aparottia, että ne on saa nukuttua. Ettei huuda kuin sumo sireni. Olen tuossa kautettu koko päivä tässä keittoon, niin pitää ajatella myös muitakin, ettei vaan me ei haitella täällä itse. Jääkaapista on näköjään lähtenyt. Yksi kappale. Irti. Tää en tiedä, mistä se lähtee. Mistä tunnet tie kontion? Se oli samalla luokalla. Mun kanssa Maalari ammattikoulussa oli samalla luokka. Ei millä tässä kameraa tolleen, kun hullu muu. Siitä menee epäsuttuneen kuva. Nyt alkaa tuoksumaan, elikkä Tontsa tänne näin, meidän kokki tulee ei, tohon olla. Musta pihvit on väliin sitten, ja kaksi pihvit.
Mitä pihvi? Ja kaksi. Ei täällä ole kahta pihviä. On missä on pihvit? Okei. Okay. Eli tuossa noin tontsa ottaa sieltä pihviä. Mamman tekemää pihmiä ja otahan yksi haukku siitä. Tai joku on syönytkin puoliksi tämän pihmiä. No ei kun ota sitä haukku ja tontsa maistaa ja nyt katsomme tontsan. Hyvää. Kyllä. Homma. Toimi hyvin. Sitten melkein voidaan lämmittää itseasiassa tuo uunissa. Ei. Sitten otat siitä pannun. Lyöt sen päälle, lyödä öljyä, jos sä paistat ne munat, mutta älä riko muni. Siis niinku... Hetkonen, mistä me löytyy öljy? Häh? Täällä on koiran ruokaa, sen takia se haisee. Ei kun tuo nää... Ei tuolla mitään koiri jo tunnus. Nää haisee. Joo. Haisee ihan vittu. Nää. Kissan muikkuja haisee ihan vitulle. Siis pesemättömälle pillulle, eli suoraan sanottuna. Okei. Okay. Ei öljy. Eli nämä muikkuja, ne haisee niinku pesemättömälle vitulle. Jos on 2-3 viikkoa pesemättä, kyllä se samanlaisella haisee kuin toi muikku. Muikku vittu. Ei oo öljy. Mut kyllä sitä nuolee sitä pillua, kun sieltä vähän niinku tulee pillulimat ja kaikki ja nainen kiihottuu ja sillä hyvä. Ei öljy meille, ei öljy teille. Putsi, missä meillä on öljy? Tää? Ei oo öljy, laittaa pois. Ei oo öljy. Et sä voi makea chilikastike. Mamma sanoi, että ei oo öljyä. Olis mun noin hyvä mamma. Siis muija. No. Se on tarpeeksi hyvä, eli... Meijä sit... No, raspa. Voita! Onks se voi? Se on Flora. No, se on. Siinä. Kyllä. Musta meijäri voi. No. Se kelpaa hyvin. Koska hommas? Ei, ei. Josta? Nyt laitamme... Haarukankas. Siis, voitahan pitää olla reilusti, jaksa, että homma toimii. Kokin neuvo. Kokin tässä juonassa. Häh? Juona sinä, minä kuvaan. Noni. Siis voihan pitää olla reilusti, koska... Tuollakin tuntuttaa. Ja sinne menee sinne vitun kaappiin. Mitäs täällä on 3 kaljaa? Ja täällä on... Aha, me ei lopukkaneet. Ei ne on loppukkale. Älä unta nähkää, et se on meidän kaneet loppu. Odotamme hetki tää. Sitten odotamme täältä. Tuolla on 2 munaa. Siis onhan tässä muutakin, mulla on lersi tuolla ja tuossa on lersi tuolla, mutta nää on näitä paistomunia, että niinku. Onko se joku paistokasari jossain? Mikä? Semmonen riittää. Ei tähän maustaa. Odotetaan, voi sulaa. Voi sulaa ja hyvä tulee. Pitäis tulla varmaan tunnin mittainen video, mutta ei se niin justiinsa. Ei se mitään. Se on 11 minuuttia. Ja sitten rikomme sinne munat. Siis ei omiin muniin, mutta... Noin. Sähän evästi, kun jokisen evät toi lomposi. Joo, menee rikki. Mihin mä heitän? Laita sit aina tänne, mä heitän tuon. Noni. Onko meillä jotain suolaa tänne? Siellä suola löytyy. Suola löytyy siitä, niin... Niin. Niin, nyt alkaa munat tossa toi. Mamma kävi etuens kameran pois, ettei tykkää olla kuvassa, mutta hyvä mamma on ja hyvä perse ja hyvä pillu ja kaikki. No kokeilla. Jos tykkää tulisista munista, niin saa aina tapaskoa. Niin. Ai itse asiassa voi tapaskoa, sä voisit heittää sinne vittu vähän. Tosta, niin. Jepasko. Elikkä tossa on... Tapasko. Sinne pari lisäystä.
saada vähän tulisuutta. Tietysti maissa. Noin. Paneliasa. Siinä on kaksi per nuppeli. Mutta nyt otetaan pilkonne sitten, että mä saan vastuun. Mitäs tää meidän uunisimme? Katsomme uunia. Kyllä. Ei oo ihan. Ei oo ihan vielä. Täytyy vähän ottaa neuvoantajaa. Mitä sulla kihvit tehdään? Mä oon paikkannut. Illan paikka. Sitten sä voisit heitä tonne uuniin kaasin. No laita uuni. Ammatko luukun näitä kihvit? Porsan filettä. Porsan filettä. Laitamme uuniin. Katsomme mitä tulee. Ja nyt se tapahtuu se käännekohta. Käännekohta tapahtuu, joko onnistuu. Noin, ja sitten seuraava. Se joko onnistuu tai ei onnistu. Sinun on kaksi vaihtoehtoa. Hyvinhän se meni. Se meni yhtä lailla kuin ussiin naista perheeseen, mutta välillä tuntui, että loppuu kunto kesken. Ja sillä lailla. Otetaan vähän koppia. Tämä on ollut samaa meistä kiitosta. Oho. Ja maistetaanhan, miten tämä maistuu, tämä koppi. Otetaanhan uutta, että totuus pääsee unohtamaan. Ai ai. Ensimmäinen hukko oli vähän. Hyi. Hyi. Ei kun lisää, otetaan toinen, toisellekin jalalle kanssa, kato. Miehen on kolme jalkaa. Ja otetaanhan toiselle jalalle kanssa. Ei kun voi, no kato mun ottaa tohon noin. Vai mutta... Nyt mehän me tarvitaan... Nyt me tarvitaan lautanen. Ei vielä. Ei vielä. Otamme lautasen täältä. Joo, se olisi kelvannut itse asiassa sekin. Turhaan menee tyttiin. Vaikka mä oon kone, mikä hinkkaa. Piiko se kiu? Tänä on kissa. Tontsa! No niin. Haluatko rapesta paistettua munaa vai haluatko sille? Mulle ihan sama. Tää Tontsa on mun viimeinen ilta. Käytiin vaimon kanssa keskustelu, että tää toista päivä kun Tonin kanssa otetaan, niin nyt käytiin vaimon kanssa keskustelu, että huomenna on leffailta. Huomenna voidaan antaa pieni ruokavinkkejä vielä. Pieni ruokavinkkejä voidaan antaa, mutta selvinpäin. Eikö näin, Toni? Kyllä. Toni maisto munaa. Miltähän maistuu? Siis aika, kananmunaa. Aika mauton, mutta... Mutta kuoli. On pientä tulisuutta, mutta... Toimii. Ja odotellaan nyt pieni hetki. Pieni hetki odotellaan. Pitäisikö käydä röökin katsoa vähän maisemia? Katos mitä ne uunissa näyttää, ne makkarat. Painaa 200 astetta lisää. 150 astetta, koska se palaa muuta. Okei. Me lähdään käymään röökillä. Röökillä mennään käymään. Otetaanhan huikka tosta, ettei tässä kotus pääsee unohtaa. Noniin. Täällä on pimeä kuin Esteri persessä, mutta... Mitäs ne sipulit muuta sitten? No sipulit pilkutaan kohta.
Voidaan sekin pannulla. Voidaan sivulle paistaa pannulla. Nyt tulla. Kauas on mennyt se filmi jo? 4 minuuttia se loppuu. Mitä se, onko tuo muistikortti vai mikä tuo on? Muistikortti. Ha? No, mennyt se 4 minuuttia loppuun. Joo. Tää on semmoinen 1.5 tunnin pituinen. Laita sitten ennen kuin menet nukkuun, niin laitetaan lataa tästä. No, tuli. Tuli. Vittu, taas meni tasku, sori. Se menee se koko ajan se mun paljumissa. Eli koulua täällä parvekkeella. Tontson kanssa käytiin valiröökillä. Tontson, mitä olet mieltä nyt, kun ei näe Toni, mutta näkyy. Rööki näkyy, mutta mitä olet mieltä Jari ja sen vaimon luolta? Miten on mennyt nämä 2 päivää viiva huomenna 3 päivää, että mitä olisi mitä tykännyt olla täällä? Kyllä, kyllä uudestakin tapahtuisin, kyllä. Olisin mieltynyt pitempään, mutta muu paikka kutsuu, että pitää mennä. Pitää emäntäkin tyytyväisenä. Näin on, elikkä Tontsa on mun lapsuuden kaveri, koulukaveri ja samoin on koulukaveri ja siellä menee jotain kuvia. Siis ei unia. Voi nähdä tänään vähän painajaisunia. Märkiä unia. Märkiä unia voi nähdä, että onko toi mamma kosteena ja mä kyllä käyn taivassa, kun auringon lasku. Auringon lasku, elikkä missä päin? Menemme katsomaan kamaralle. No niin. Kyllä, kyllä, kyllä. Tämmöistä tautaa myrkkytupakkaa, mutta jossain vaiheessa sitten tilaan tommoseen smokin savutupakka ja sit loppuu myrkkytupakka polttaa, niin Filmiin 2 minuuttia 5 sekuntia. Mitä näkki keittiö takas? Köökin puolelle mennään siis. Keittiön puolelle. Elikkä nyt lähdetään tästä keittiöön. Päästämme tästä ovesta sisälle. Kävelemme tästä näin. Siellä on vaikka joku rotta karkuu. Onneksi mennään hirveästi rottiin, mutta kun me Tontsan kanssa. Hei, nyt laitan itse paistinpannan taas takas tulille ja tosta laittaa vielä levy kutoselle. Kasvaa ei tarvi. Onko meillä sipulia jossain kaapissa? Sipulia löytyy tosta noin, mutta tää on punasipuli. Ei, se ei haittaa, oli vaikka sipuli. Otamme tosta sipulia. Otetaanko 1 sipuli? Joo, 1 sipuli riittää. Laitamme sipulia. Noin. Tontsa kuori siellä. Meidän veitsi jossa. Tuolla on veitset ja sitten tosta löytyy ne laudat. Ylhäältä vedä sit ylhäältä. Sieltä löytyy se. Ei, anna mukaan tämä. Teikkaamme. No, nyt on vittu 20 sekuntia aikaa, mutta me voidaan ottaa uutta. Tyhmä vaikka ei poistettu tätä satana vanhaa videota. Niin joo, se on. No mä pystyn poistamaan nyt tämän jälkeen. Noin. Sipulet löytyi siitä, niin vähän. Onpas homeessa. Hyi. Onko se home?